johtopaikan, toisena Kuo, sitten Artos ja Alces. Takasuoraan mennään jonossa, Verschambre johtaa, perässä Kuo, Artos takaa jossain ja neljäntenä Alces. Kulkustarteessa Verschambre johtaa edelleen Kuo, hieman saavuttaa, samoin Artos. Ulkopuolella ja samalla tarvittu tulivat maaliin kuin viikko sitten. Maalikameran kuvasta voi tehdä sitten selviä, mutta aivan rintarinnan siellä ulkopuolella tehdä sombreen sisäpuolella kuno.